läpi sota tannerten, kiiri kaikuu kumpuaa, toive pienen ihmisen. Mene! En me voi jättää sinua kuolemaan! Mie pelasta sinun hengen, jos jätät minut! Minulla on 3 lasta! Tämänkö takkii mies ojiin, Isä odottaen. jotta joudun aloittamaan kaiken alusta? Talo ja pellot, jolle ei kasva muuta kuin heinää. Isä, onko sinulla kaikki ihan hyvin? Voipa olla. Voi kun teistä tulisi jotta. Minusta tullaan opettaja. Mie otan sinun rinnuksista kiinni, niin lähtö tulloo! Minä on sinun 2 kertaa vikkelämpi kokkele. Nosta varovasti, älä rikoo! Luuletko siihen, jotta mie en tiedä, miten munnia pitää käsitellä? Luulen! Onko se kauppias missä? Taitaa olla tuolla takahuoneessa. Sinne ei sua kuulemma mennä. Kyllä vaan iltamat lauantaina. Aattelitko mennä? On meil huolet punaiset, punaiset ja punaiset. On meil huolet punaiset, niihin sie sullas kosket.